Hei, voisitteko te nyt vähän osallistua? Katoppa tuota samaa menoa himassa päivästä toiseen. Hei, vajakit. Me ollaan nyt laskettu Sanninkaan kaikki suolakurkuista haarukoihin täällä. Okei, hyvä. Te voitte varmaan ruveta sitten siivoamaan vaikka. Ei, te ootte kuulkaa sotkenut aika paljon. No mitä te sitten teette? Meillä on toi viinikellari-inventaario. Aivan, mehän voitais tehdä vähän laadun tarkkailua siinä välissä. Heko. Se kellari on sit kokonaan teidän vastuulla. Joo, jääkää te vaan tänne, niin me hoidetaan viinit äijän kesken. Ihan sama, kunhan me nyt vaan päästään nopeasti täältä menee. No, hyvä vaan, että ne tekee jotain ja... No niiden piti tehdä nää. Totta kai. Miksi me edes tultiin tänne? No, ollaan niin tyhmiä. Mä luulin, että me ei oltais ikinä valmiita. Upea päivä. Tää inventaario on ollut yhtään niin paha. Ei, kun vaatus on hyvä, koska vaan. Siis, menittekö te oikeasti ryyppäämään? Ei tietenkään menty. Me paiskittiin tuolla hommiin, me tarkastettiin laatu, inventoitiin ihan täysillä. Tiedätkö tämmöstä niinku rehellistä duunia? Ei. Sä oot mun paras kaveri. Niin säkin mun. Joo, me lähdetään nyt Sannin kanssa, kyllä menee. Verottakaa ihan hetki sieltä itse asiassa. Tale tiputti yhden viinilaatikon lattialle ja nyt se on siellä pitkin. Tietysti se nyt oli vaan vahinko. Mä nyt yritin vaan näyttää, että sä et ole ainoa kello tää tämmöstä haukkaa. Etteikö sä nostaa edes kynää? Hei nyt turvat kiinni. Te saatte siivota teidän omat kännisotkut ihan itse. Kaueta kun sä oot kiire. Eikö tää anna sulle riittävästi kynää? Ei, vai just pantiin eilen. Hei, nyt painukaa pois! Please, ihan minne vaan. Vähän kunnioitusta. Se on nyt ihan pikkasen työn alla. No niin, hop. Saadaan tää nopeammin noppuun ilman teitä. Oi, joo, me kyllä korvataan tää sitten. Joo, todellakin korvaatte. Tänne paremmin kuin pitää jää siivoamaan. Mulla vetää pisset. Vaikka... Miten me aina sorrutaan tähän samaan? Koska me ollaan tyhmiä. Tämänkin setti tänne. Jannella on näköjään ollut palkkapäivä. Toisin kuin meillä. Nehän lupas korvata tän meille. Mitä sä meinaat? Tervetuloa Haikon kartanoon. Ei yhtään huono idea. No pieni korvaus meidän vaivannoista. Niin, tässä olisi teillä majoituskortit. Kun saatte ne täytettyä, annan heti huoneet. Tekee kyllä niin hyvää pitää vähän lomaa Iljasta. Vaikka ikävähän mulle kuitenkin tulee. Mä ajattelin, että mä menen ekana laittaa mun kynnet ja sit mä menen johonkin ihanaa hierontaa. Mä kuulin, että sä kans sellaisia ihania suklaahoitoja. Nyt sä vastaa. No pakkohan tästä on nyt kaikki ottaa irti. Moi Janne. Mitä helvettiä te ootte mennyt tekemään? No, me vähän pidetään huolta itsestämme. Te pöllitte mun rahat. No, ai sä näit meidän lapun. Näin teidän lappu, et sä voi pölliä toisten rahoja. Sä lupasit meille korvauksen siitä inventaariosta. No, mistä nyt sit ootte? No me tultiin tämmöiseen ihanaan hotelliin. Okei, ja mun masseja vai? Joo, kiitti siitä ihan sikana. Nyt täytyy lopettaa. Moikka! Iida, missä hotelli on? Kukaan ei saa tulla pilaamaan tätä. Mitä helvettiä te täällä teette? Katso salkkareiden muut nettisarjat ilmaiseksi katsomossa.